laitetaan rahaa. Rahaa ja Unicef sen toimii... Minä, sen sanan minäkin ymmärrän, koska se on Unicef... ja rahaa tarvitaan. Tervetuloa Leena Hechner, omaa sukua, Herpeen Luoma ja kaikki lahjoitukset mulle suoraan tilille. Ja Jaakko Saariluoma, omaa sukua, melkein Herpeen Luoma. Minä tiesin, sinä oot seurannut minua tänne taas. Ja minä voin viho viimeisen kerran sen sulle sanoa. En lähde sinun kelkkaasi, en lähde. Meillä oli muistomme. Kerran huulemme hamusivat suudelmaa. Mutta sun täytyy pyyhkiä kyyneleet ja jatkaa eteenpäin. Uudet purjeet veneeseen ja Leena on heittänyt verkot vesille ja sieltä kerätään uutta kalaa verkkoon. Leena, kiitos. Kyllä jatkaa, kun täytyy toimii jatkaa sun festis loppuun. Sä et voi vaan jankata jollain. Yksi näistä maista sijaitsee Afrikassa ja on nimeltään Mosambik. Mosambik tuli mieleen.